Moro, moro, moro. Mitäs Roni moi? Moro, moro piireis, piireis. Donut Cookie HD.
On. On paljon parempi. Mistä toi? Onks toi niinku, liittyyks toi kaljaa jotenkin? Preliminary cockpit preparation procedure. New volume set to 40. Oxygen pressure checked. Hydraulic quantity checked. Engine oil quantity checked. Preliminary cockpit preparation completed. Tässä. Moi Orange. On tässä ollut. Et on vaan käynyt täällä vähän aikaa. Ja sitten tää on X-Plane. X-Plane 11. Tässä on vaikka mitä.
Et pitkälle pääsis. Kyllä mä uskon, että ensimmäisellä kerralla, kun joku vähän auttaa, niin saa nämä ilmaan nämä vehkeet. Moro Juro. Piireisi on taas ihan hirveesti tahkonut ensihoidon. Sä pidät koko ensihoitoa sun selässä ja kannat sitä. Hienosti, hienosti jaksat, kun haet vaan polta itseasiassa loppuun. Cockpit preparation procedure. Broke window heat. Auto. Battery charge checked. Cockpit preparation completed. Hieno. Ground to cockpit. Canon knowledge. Coming through the menu when you are ready. Ground to cockpit. Tau is driving up. Sieltä tulee B-reitsi. Okay, all doors and hatches are closed. Ready to connect.
are connected and bypass being inserted. Release parking brake. In? Okay. Mitä helvetti? Se ei nyt tykkää jostain. Jostain se ei nyt tykkää. Starting pushback, and you may start engines. Yeah. Starting to start new. Have we missed before start checklist? Before start checklist. Cockpit preparation. Completed. Let me check. We have a problem of the right side of the overhead. Cockpit preparation is not completed. Come on. Before start checklist. Cockpit preparation. Let me check. We have a problem of the right side of the overhead. Right side of the overhead. Cockpit preparation is not completed. Mikä siellä on viikana? Cockpit preparation procedure.
Probe window heat. Auto. Oi oi. Viski. Ei täällä oo ku kevyt limsaa. Tämä on alkoholiton reissu. Operation complete. Set parking brake. Battery charge checked. Disconnect Tinto. Stand by. Se. Oikea. Ei vitti ihan luukut auki lähteä mihinkään. Is disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal on the left. We'll see you next time and have a safe flight. Before start checklist. Cockpit preparation. Let me check. Check, check. We have a problem of the right side of the overhead. Cockpit preparation is not completed. Right side of the over. No. Engine start procedure. Starting engine 2. Starting engine 1. Moro jörppä. Komein. Aha, aha, aha. Mitä? Mitäs sä tolla tarkoitat? Engine start procedure completed. Taxi procedure. Taxi lights on. Takeoff config normal.
taxi procedure completed. Horizontal stabilizer trimmer not set for takeoff. Vähän oikuneet parittele. Hyvä, että joku parittelee. Joudun vedän liveessä sellaiset setit. Oletko sä se, joka sai vähän liekkiä eilen? Enemmänkin kuin lenkkareihin. Ei. Joo, sä oot just se. Ei vittu. Ai jäkko. Oli taas pikku tilante. Hyvä se, että on vähän servulla kontenttia. Hyvä se. Pätkii vai? Se voi olla vähän, että ottaa kiinni toi noise gateri. No se voi johtua tosta noise gaterista vähän, se voi olla vähän liian herkällä. Se on siis mun ääni kun pätkii, ei striimin ääni. Oli vähän meh koko tilanne. Niin mä vähän kuulin, että vähän semmoista ei ehkä kaikille kaikkein mieluisin, mutta nää on näitä. En mä tiedä oikein. En mä oikein tiedä mitä siihen sanoo. Toinen porukka haluaisi unohtaa ja toinen porukka haluaisi vaan painostaa, jatkaa.
before takeoff checklist. Flight controls. Flight control is not checked. After start checklist is not completed. Flight control check. Move side stick. Pull up. Pull down. Neutral. Pull left. Pull right. Neutral. Rudder now. Full left. Full right. Neutral. Flight control check completed. Before takeoff checklist. Flight controls. Check. Checked. Flight instruments. Check. Checked. Briefing. Flaps. Config 2. Takeoff speed and flex temperature. 131, 131, 131, and 71. V rotate 131. V2 131. Flex temperature 71. Echem memo. Takeoff no blue. Before takeoff checklist down to the line completed. Before takeoff procedure. Landing lights on. Before takeoff procedure completed. Hyvät livet, joo. Kokkilive, jaha, jaha. Mekä kaikki kattamaan Jerppa 99 kokkaa jotain hienoa. Hodariks. Right. On runway 06 right. Lights off.
Check thrust levers at climb position. Hello, motherfucker. Hello. Hello, hello. Transition altitude. After a takeoff checklist. Landing gear. Up. Flaps. Retracted. Packs. After takeoff checklist to the line completed. Below the line. Arrow. Standard set cross checked. After takeoff checklist below the line completed. Mitä? Tuolaa. Mitä helvetti? Sadan tonnin laina, mitä varten? Ja.
Ja siis lennämme siis Mallorcasta ja Mallorcalta niin Itävaltaan Innsbruckiin, joka on kenttä on siellä vuorien seassa, niin siitä tulee ihan mielenkiintoista taas. Ei ole hetkeen tullut tehty. Joo, mitäs kaikille, onks krapula? Mikä fiilis? Mikä meno? Ui kauhea! Ulos ei kyllä tee mieli mennä. -5. -7. Ei. Varo aurakeppi. Miten menee? Iltapäivästä sitten tämän jälkeen niin tulee John Boydin striimi ja aloitetaan varmaan uusi serveri ja sitä vähän vaikeusastetta lisää. Kova oli mennä prostin yölivessä. Voi vittu. Ei. Tosi kova, joo. Uskallanko mä edes katto? Me tarjoan kahvit. No niin. Jatkakos. Kyllä. Tapa harjoituksia. Kyllä näin. Onko sinne jotta? Juu. Mistä näille työntekijöistä noin? Vähän kahvit. Monelle kun hengelle laitetaan? No pistä nyt vaikka 4 kuppiin. Kuppia kahvia. Kahvia. Pistä musta. Kaikki. Hereillä. No, hyvä homma. Se hiljaa tuolla, että vähän luempaa. Mitä kuuluu? Ei meillä oo enää kuule. Tää kautta sen vallismanni menne. Jaa, mitäs? Paljon sitä pyydätte
Pajosto pyydättekö? Hetkinen, ei tää oo eiliseltä. Mä nyt saatana poistaa se. Voi vittu. Olin jo. Mä olin paikalla. Mä facepalmasin itteni tainnuksia nukahdi. Tynnyri poika. Parempi, että se lähdet sieltä. Varaimo. Joo. Ketä se hupituvan nykyään sitten omistaa? Se oli joku... Toista minuuttia. Tääks se samalla kanavalla? Joo. Ihan normikanava. Joo. Pitää meidän lähteä pois täältä. Hei. Moi Pasi. Moi Pasi. Ja haluan ensinnäkin pahoitella sinulle anteeksi, minulla vaan meni herma. Ei, se siis... Ei. Vielä. Perkele. Elä sinäkään. Mitä helvettiä te hypitte nyt? Se, että pelkästään... Vituutta, ei se sitä mainosta mitään. No, jos se vaan 15. 15 riittää ja kun tulee pahoinpiteen, niin se riittää. Jee, se... En minkälä muista. Okei. Okay. Siellä on se vituuskitsoakka. Se vituuskitsoakka, joka on vituun monen. Helvetti.
Ei mullakaan oo. Joo. Miks toi... Jamari tolleen hakkas ton... Urko. En ymmärrä noin pienestä. Jamari muutenkin käy vähän kierroksilla. Se yhden kerran mä seurasin sitä, kun joku uusi pelaaja soitti sille suuta. Niinku torilla. Ja se oli yhdyskuntapalvelussa. Se uusi kaveri. Niin Jamari meni niinku kämpiltä hakemaan täyden varustuksen ja SMG:n. Ja meni kovistele sitä äijää siihen torille, joka oli niinku soittanut suuta hänelle. Ei se ollut mitään muuta kuin huudellut sille vaan jotain, et painu vittuun ja kovistelu vähän. Niin sen oli pakko mennä SMG:n kanssa ryöstää se äijä, joka oli YKP:n aikana tietysti on kertynyt taskuihin rahaa, niin se oli niinku ryöstänyt sen. No aina niinku... Ai se, joo. Urkohommassa on varmaan historiaa taustalla, mutta siinä, että tori ei huutele, niin siinä ei ole mitään historiaa taustalla. Siinä on jotain... Siinä on jotain muuta. Mitee? Ei mitään, mene takas nukkumaan vaan, Juuka, toi ei vielä herätä. Sä heräät vasta 8 illalla.
Ei nyt nukuta. Aha. Onks kellään mitään erikoisia suunnitelmia viikonlopulle? Tänään on... Mitä tänään on ruoaksi? Ja jos se on curry... Curry-kanakastike... Niin mä pidän juhlat. Ja jos se on riisi, chilitonnikala... Niin mä heitän mun tietokoneen ikkunasta pihalle. Kerro. Mä perkele asun missään varissuolla.
Oleks sä? Ei oo riisitonnikalaa, eli jotain hyvää. Lanttu kurpi... Mitä? Ne on jotain hyvyyksiä. Ne on pakkulla tai hyvyyksiä. Nightblade ryöväri. Mitä? Voitan vähän eksperimentoida. Hyvä. Eilen Hahtikselta. Minäkö? En mä oo vienyt keneltäkään mitään Nightbladea. Mutta sen mä voin sanoa, että taksia mä ajoin eilen. Ja se liittyy jotenkin Hahtikseen. Mut se siitä. Se jääköön siihen. Ainakin se sanoo, että vitun jeki. Noni. Mä en oo jeki. Siinä tulee problem solved. Huomenta, huomenta. Huomenta vaan Juketsullekin. okei. Okay. En mä varastanut mitään pyöräkeltä. Mä vaan ajoin taksia. Sen verran mä olin näkyvillä. Ja.
Emme vastata toisten touhuista, ei meillä ole johtajaa. Kenellä ei ole johtajaa? Niin, Nikanderi ja Pinkman, joo. Joo. Asialla on kaksi semmoista niinku kääntöpuolta. Jos sä nyt rupeat miettimään ihan niinku niin. Toinen striimaa, toinen ei striimaa. Eli toisen kaikki jutut on niinku periaatteessa spekulaatio. Ne ei perustu minkään tietoon, vaan ne perustuu siihen, mitä niinku kuullaan. Kuulopuheita ja tämmösiä kaikkia. Koska sä et kuulu siihen toisen porukkaan ollenkaan, niin sä et voi tietää tarkalleen, mitä siellä on käyty siellä sisällä juttuja. Miten sä vaan näet sen, minkä se streameri näyttää sulle. Eli se streameri on streamerin silmissä, ne tulee koko ajan, ne härnää, ottaa kiinni, ampuu, polttaa, ajaa päälle, mitä liian. Okei. Okay. Sitten alkaa tulemaan sellainen kysymys. Onks nää luontijärpettäjät? Onks niinku nää nämä kiusaajat? Onks nää nämä vitun paskajengi? Onks nää nämä, joilla ei oo johtajaa? Niin homman on se, että eilen se Pinkman, niin se pääsi niinku pänneltä kello 00:01 yöllä. Ja hänhän kantaa sitä kaunaa. Kukaan ei vissi edes tiedä, mikä se kauna on. Mutta se kauna taitaa liittyä siihen kun tämä likainen poliisi Jake Arjalainen jäi silloin kiinni. Sen takia, kun Hahtis blöräytti sen nimen jossain. Möläytti, blöräytti, sanoi vahingossa, jne. Ja se, että se ärsyttää näitä sinihousuisia niin paljon se, että Hahtis ei muista tämmöstä. Ja se sitten on taas seurausta siitä, että ihan ookkina Irlissä, niin ollaan pikkasen maistissa, kun pelataan. Ja no siis eihän kukaan meistä tiedä, muistaako Hahtis oikeasti vai pelaako Hahtis jotain semmoista peliä, että ei muista. Mikä sitten taas on niinku todella viekasta ja mun mielestä ihan jees. Mut se, että tämä toinen... Tämä toinen porukka, niin heillä ei ole sitä johtajaa, niin toinen oli mennyt siis sillä aikaa sopimaan tämän kaunan ja sanomaan, että ei meillä ole mitään, ei ole mitään enää sukset ristissä, mutta sitten tämä toinen, kun tuli pänneltä, niin kuuli vielä, että toinen johtohahmoista on mennyt sopimaan jotain juttuja, niin sehän niin kuin ärsyttää vielä enemmän, koska hän ei halua sopia mitään. Hän haluaa jonkinnäköistä oikeutta, kuka tietää. Missä kohtaa niin kuin riittää Pinkmanille sitten, että no, eiköhän nyt olla tarpeeksi painostettu, että annetaan olla. Moro, moro. Joo. Kokonaiskuva on vaan aina semmonen erilainen. Mä vaan eilen kattelin sitä striimiä. Ja mä niinku... Twitchin chattiin ei vaan ole kauheasti uskomista. Te yritetään käyttää omia aivoja ja tehdään omia johtopäätöksiä. Se, että he huutelee siellä, että nämä on nämä luotijärpettäjät. Mun mielestäni luotijärpettäjät on just ne, jotka tulee vaan ja ampuu. Luotijärpettäjät, eihän ne mitään keskustele. Nämä niin kuin ottaa kiinni ja jututtaa ja tämmöistä. Mutta totta kai nehän teki myös jotain semmoista, että ne teki
nehän teki kyllä semmoistakin, että ne meni sinne ja ampui ja pakotti nämä niinku sinne klubitalon kellariin. Kyllä ne semmoistakin teki, en mä sitä mene kieltä. Mä haluan vaan, että Ahtis saisi tehdä sitä, mitä hän tykkää nyt. Jos hän haluaa sitä rehellistä pyörätuunaustoimintaa nyt harrastaa ja haluaisi niinku haluaa siis erilleen tästä jengi paskasta, niin toivottavasti hän saa päästä kauhuamaan sitä. Miksi teit niin? Miten mä tein? Kerro mulle, miten mä tein. Mä pistin sieltä sinihoususten jengistä yhden nukkumaan, koska hän oli juonut liikaa. Mä pistin hänelle varoituksen suoraan ruutuun, että nyt nukkumaan. Ja hän totteli, hän meni. Ja tämäkin oli sen takia, koska muut oli pyytänyt. Eilen oli vähän semmoista menoa tuolla kaupungissa, että oli taas jengien mittelöitä ja oli vähän taliaa vedetty ja oli vähän varmaan viinaakin vedetty ja sekoiltiin, siis kaupungilla sekoilla aina. Ja siis kerta kaikkiaan sitä on niin ihan järkyttävät myötähäpeet tulee kattoa välillä sitä, kun isot ihmiset ottaa kuppia, tulee vähän videopeleille. Sitten ne ärsyyntyy toisesta pelaajasta ja sitten se homma viedään tonne noin Irliin ja tonne noin Discordiin ja tonne noin. Ja sit se on semmoista, se voi olla semmoista vihaa, että se kytee kuukausia se viha. Ja tähänkään päivään asti sä et pysty pelaamaan sen toisen kanssa enää, kun se joskus vittu sanoi jotain väärin. Ja oltiin vähän humalassa molemmat. Niin ei pysty kato. Tää on se mentaliteetti, ei pystytä kato pitää hauskaa, mut hampaat irvessä kaupunkiin ja vittu se kusipää saa luodista, kun mä näen sen ja tämmöstä meininkiä. Että niinku... Oispa Vipkola Hellillä. Niin, Vipkola jakaa mielipiteitä. Vipkola on ihan hyvä symppistyyppi, mutta Vipkolalla on se... Seuraajaporukka vähän semmonen ja vähän lähtee lepattaa muutenkin välillä, niin... Vipkola ei myöskään striimaa. Hän sai uudet koneet ja kaikki. Mä muistan sen striimin, kun hän kasas se koneen ja se lähti pelaamaan ja... En mä oo niinku nähnyt häntä sen jälkeen ollenkaan. Et ei hän niinku striimaa mitään. Musta tuntuu, että ne luotijärpettäjät on semmosia, jotka ei pärjää CS:ssä. Ne ottaa CS:ssä lättyä, sitten on pakko päästä johonkin. Niin tota... Oispa oikeet sinipöksyt servulla. Oikeet sinipöksyt on kuopattu ja haudattu ja mä toivon, että ne ei sieltä enää koskaan nouse. Ei vaan oikealla sinipöksyllä tarkoitettiin After 8, eli A8. Mut A8 on nyt eläköitynyt ja jos A8 tekee jonkun uuden tulon, niin itse tekee. Jos A8 tulee, niin Jartsi laittaa A8 quit.
Ja sitten servulla on tämä naapurikateus, niin se on kyllä niin jotain ihmeellistä. Sitäkin löytyy nimittäin. Ollaan niinku kateellisia, kun joilla on jotain ja ei olla tyytyväisiä siihen, mitä itsellä on. Niin. Maksetaan mieluummin satanetti naapuri. En tarkoita Lostia, en mä usko, että Lostilla on mitään. Losti on aika tyytyväinen omaan touhuunsa. Ainakin mitä mä olen heitä VoIPissa kuullut, niin. Niin. Ärpes on. Kyllä. Ihmisten kanssa käymistä, semmoista. Ja sinne. No siis. Tietty muutama skripti olisi vielä lisää, ihan mukava. Niin kuin tyyli se golfi. Jotain semmoista. Ilmeisesti tennis on tulossa servulle. Mikä nyt on aivan mahtavaa. Kaksinpeli tennis. Joo. Mielipide kebab-ravintola. Tai tämä Harrin grilli. Ihan jees. Oliko se silloin Kyttiksellä, joka sanoi, että kakkosnelosta mukaan? Kakkosnelosta. Hallun edessä. Olenkohan sanonut? En tiedä. Mihin se liittyy se asia? Mihin kontekstiin? Jos se liittyy siihen, että kakkosnelosta ja mennään lyömään pari ovet kiinni, naulataan ovet juntturaan, niin sitten. En ole kyllä sanonut. Mut kebab-ravintola on ihan jees, ihan jepa. Helsinki-serverinähän ei ole mikään hirveän monimutkainen, mutta ihmiset tekee siitä hyvinkin monimutkaisen paikan. Et on niinku mahtavaa, että tähänkin asti on pärjätty ilman mitään suuria riitoja, semmoisia riitoja, jotka siis rikkoo oikeasti yhteisöjä, niin semmoisia riitoja ilman. Olisi kiva, että surffaltaisi vielä vaikka tämä vuosi. Että se on kuitenkin niinku tää on iso yhteisö. Me ollaan kaikki pelaajia. Meidän on yritettävä tulla toistemme kanssa toimeen ja
ja tota, pyrkii siihen, että kaikilla olisi niinku hauskaa täällä. Ja yritetään myös suojella niinku niitä, jotka haluaa oikeasti pelata, haluaa oikeasti rooli pelata, haluaa tutustua yhteisöön ja tulla osaksi sen suurta jäsenmäärää, niin me yritetään YP:ssä ihan aktiivisesti niin kuin pitää loitolla sit kaikki tämmöset, jotka haluaa tulla sinne vaan rikkomaan välejä ja perselemään. Niin se olisi niin kuin se pohjimmiltaan se tarkoitus. Niin, aivan. Suurimmalta osalta se ei vaan valitettavasti onnistu, se asian jättäminen siihen, vaan se, niin kuin, se on sit pakko. Hienosti sanottu, Jartsi. Tosi hienosti sanottu, kiva. Hieno. Hyvä. Kiitos. Teette vaan... Teette vaan usko sitä, mutta se on todella työllistävää niin kuin toteuttaa sit kuitenkin. No hienoja sanoja ja hienoja lauseita ja hienolla tarkoituksella, mutta mikä on sitten se todellinen käytännön toteutus? Onko se sitten toimiva vai ei? Voitko tulla tänne eturiviin? Eturiviin? Musta tuntuu, että Orange on ihan eturivi oppilas. Takapenkin räkä. Äidin pikku mansikkasuu, joka piirteli kirkko. Moro, moro, Ferfendir. Kahvi jäähtyy. En mä mene
Mitä miettään kovempaa? Ei kun menee tää vähän vielä. Pidät vähän vauhtia lisää. Hermoille käyvään myös. Kuvitelkaa ylläpidon hommia semmosina asiakaspalvelutehtävänä, että kun sä vastaat yhteen viestiin, niin sulle tulee joka kerta kaksi lisää. Semmonen fiilis siinä välillä on, että kun sä vastaat yhteen, tulee kaksi lisää. Niin se kynnys vastata siihen yhteen niin kuin kasvaa ja kasvaa ja kasvaa ja kasvaa ja... Vähän, se on vähän semmonen kova paikka. Ei vittu. Helsitin asiakaspalvelu, kuinka voin auttaa? Bronsu otti mun aseen, mitä tahtis päädä päähun sen takaisin, ei se sano, ei ollut mitään syytä, että se ottaa sen aseen. Eikö mä sano vaan, että olkaa hyvä, odottakaa linjalla. Hyvä asiakas, olette pidossa. Odottakaa vielä.
Hyvä asiakas. Kaikki asiakaspalvelijamme ovat nyt varattuja. Odotathan vielä. Autathan asiakaspalvelijamme etukäteen. Mikäli haluat bronsun pänneille, paina 1. Mikäli haluat, että ase palautetaan, paina 2. Mikäli haluat, että mitään ei tehdä, paina 3, 4, 5, 6, 7, 8 tai 9. Kamala. Kamala paikka. Se olisi ihan hirveä paikka. Kukaan ei auta. Paina 2. Orange haluaa asen takaisin. Just. Jo. Kontakme nummerni har valt fos ei. Numeron ei saada juuri nyt yhteyttä. Käy nopea veskissä, kun mä ehdin vielä.
Offline host. Kiitos. Kiitos, kiitos. Höpötin niin paljon, että alkoi kurkkuu kuivaa. Hello, Alpit. Minut on siirretty jonon viimeiseksi. Äi. Minut on bännätty painot numeroa 1. Bronsu.
Ai ai. Taas nähdään mitä tulee. Oho, oho. No moi! Mitä asiaa sulla siellä on? Mitä mä tohon vastaan? Mitä mä tohon vastaan, hä? Mitä mä tohon vastaan? Ei toi mikä, ei tos kysytä mitään. Nice. Miks et vastaa kysymykseen, jos sä en edes kysynyt mitään? Come on. Ei. Ei oo Finnair. Ei oo Finnair. Ei oo Finnair. Ja mä vastaan sulle, että joo. Joo. Vielä pitää vähän venailla. Ole hyvä. No niin. Hello motherfucker. Kyllä sä tiedät, että mitä kaikkea mä pystyn tekemään ja mihin tiettyyn pisteeseen asti. Mut sen jälkeen niin se on sit monesta tekijästä kiinni.
On liian hidasta musa. Surprise, motherfucker! Toivotaan parasta. Lähe vetää Ei. Huumeit. Eli ykköskalja.
Jaha, orange käy kaikki läpi. Checklist. Briefing. E-chem status. Seat belts. Barrow. QNH 1030 set. Minimum. Minimum is not set. Engine mode selector. Not in normal. Please check it. Approach checklist completed.
Ai ai ai. Altimeter setting.
Mä en halus osua tohon kyllä. Terrain. Terrain. 1,000. Terrain. 2,500. Terrain. Runway turn off lights on. Pull up. Taxi lights take off. Mä näet tohon et... Hello, motherfucker.
Oho, tuli äkki takaisin. Olkot 6 FPS. Missä on 36 FPS? Täällä on 29. Joku ei näe taas mitä. Vähän liian lähellä ollaan. Terrain. Terrain. Maha plätsi. Ei viittis.
off and 11 kilo is for traffic, starting pushback facing west. Landing checklist. Cabin crew. Advised. Missed approach altitude. Auto thrust. Auto brake. E-chem memo. Landing no blue. Checklist completed. Six. Five hundred. Siellä jo muut odottaa, mä tuun ohi. Hundred above. $300. Minimum. 200. After landing checklist. Flaps. Retracted.
spoilers. Disarmed. APU. Started. Radar. Off. Predictive wind shear system. Off. Off and after we'll landing checklist completed. For the Eurowing take off runway 26 and then line up and start taking off runway 26. Aids for traffic. Off and one kilo lining up on way 26 in flux traffic. Hitto, mä oon hyvä. Miks ei täällä kuulu ääni? Mä ootkaan niin hyvä. Ai että. Puita varastamassa. Joo, mä ohjaan semmoiselta traktoriohjaimella tätä konetta. Napsuu! Innsbruck traffic, Finnair 7 Bravo Foxtrot 10 miles, final runway 26. Finnair. Innsbruck traffic, Alpha 1 kilo, departing runway 26.
Sinne läks. Traffic, load 4-4, start up and push back facing west toward runway 08. Two section years. Traffic Venice 7 Bravo Fox at 5 miles final runway 26. Oi, jalluta hyvä. Jalluta. Oi, oi. Pehmeesti. Tuosta on. Se on. Se on Oskari Pirttisalo.
Joo! No niin. Nyt on jalluteltu ja... lähdetään varmaan selviämään tuonne Zombodiin. Sieltä tulee uusi striimi sitten. Oltiin 5 minuuttia etuajassakin. Mitä nää nyt miettii? Mitä nää nyt jäi miettii? Mä rupes pelaa chickenia. Chicken. Yes. Nähdään taas. Moi moi.